justiis. No niin. Välillä piti käydä Fiatin korjauskäsikirjasta etsimässä oikeita kiristysmomentteja. No sitä siinä sitten ihmeteltiin ja pyöriteltiin oma aikansa, kunnes sain kampiakselin tiivisteen ja tuon laipan tuosta osumaan kohdalleen ja tämän jälkeen asensin vauhtipyörän ja kytkin asetelman kytkin levyineen paikalleen odottelemaan vaihdelaatikon saapumista. Lueskelin tässä Fiatin korjauskäsikirjaa. Tuolla on pihalla menossa Detlefsin 88 vuoden Detlefsin takapyörän laakerin vaihto. Ja mut kysyttiin, että mikä on oikea kiristysmomentti vanhan ykköskoppasen Fiat Ducaton takapyörän laakeriin, navan mutteriin siis. Niin katsoin sitten tästä kirjasta ja täytyy nyt sanoa, että tämä kirja on aika ankea, että tässä on aika huonot ohjeet. Tässä on tää ei kovin monipuolinen ole, että on tässä nyt perusjutut, mutta yllättävän huono tää on. Kyllä tässä nyt jotain hyötyykin on ollut, mutta sanotaan, että 50-50 löytyy tai ei löydy tarvittavaa informaatiota tässä. Mutta löytyy takapyörän laakerin mutterin pyörän navan mutterin kiristysmomentti ja kiristä pyörän navan mutteri momenttiin 20. Pyörää samalla molempiin suuntiin pyöritellen. Eli ensin mutteri kiristää 20 newtonia ja sitten heilutellaan pyörää. Ja sen jälkeen se avataan uudelleen se mutteri tai löysätään. Ja kiristetään uudelleen momenttiin 7 newtonia. Sitten kun se on 7 newtonissa, niin sitä vielä avataan siitä 7 30 astetta. Löysätään vielä. Olisiko se jotain 5 newtonia ehkä tai jotain. Ja se on sitten se oikea kireys. Eli heitetään nyt hatusta, että se on jotain noin ehkä 5 newtonia. Aika löysä. Ja sitten lukee, että korjaamoilla on tätä työtä varten oma erikoistyökalunsa, mutta tavallisella astelevylläkin pystyt määrittämään mutterin oikean avausmäärän. Lukitse navan mutteri lyömällä siihen lommot akselin urien kohdalle, niin sitten se lukittuu siihen kohtaan. Ja napauta navan keskikuppi paikalleen ja niin edespäin. Eli se ensimmäinen 20 newtonin kiristys, niin
se niin kuin pistää kaiken paikalleen tavallaan ja sitten pyöritellään vähän rengasta, avataan, löysätään se mutteri ja uudelleen sitten kiristetään 7 newtonia ja siitä 7 newtonista avataan vielä 30 astetta löysemmäksi, eli noin ehkä 5 newtonia tai jotain. Se on aika yllättävän löysä. Katsastusmiehethän aina sanoo, että Fiateissa aina pieni välys niissä renkaissa on ja no, en mä kyllä yhtään ihmettele, mutta en mä kyllä myöskään ihmettele sitä, että porukka varmaan vetää sen aika kireelle ja sittenhän ne laakerit ei kestä juuri lainkaan ja sittenhän siellä on se välys, että älkää ylikiristäkö. Tänään laitoin kampiakselin Stefan paikalle sinne vaihelaatikon puolelle ja kytkin asetelman, kytkin levyn paikalleen ja vauhtipyöränkin laitoin sinne myöskin. Putsailin oikein hyvin sen vauhtipyörä ja kyllä nyt pitäisi olla pito. Joo, vaihelaatikko ei vielä tullut. Tänään soittelin ja vielä menee muutamia päiviä. Siellä viimeisiä Stefoja vaihella ja näin, mutta toivottavasti nyt saadaan. Tällä viikolla piti tulla, nyt on perjantai, mutta ei tullut tällä viikolla, että viivästyy. Elämme jänniä aikoja. Tässä oli tämänkertainen video. Kiitti kun katoit, tykkää videosta ja muista hypettää.